Terve. Se oli sitten luukku 11 menossa ja jos nyt vasta sitten aloitte seuraan tätä joulukalenteria, niin katsokaa se pilottijakso. Mä pistän kuvaukseen linkin, niin sieltä selviää pelihenki. Niin ei tarvi joka videolla toistaa sitä minuuttikauppalla. Mutta jännitetään sitten luukkua 11 ja katsotaan vähän mitä summia sitten taas näissä voisi jännittää. No, tässä on ainakin lusianeito ja kynttilä, niitä ei tarvitse kuin toiset, niin saa kynttilällä vitosen ja lusianeidolla 10. Tässä on hyvä jännitys. Toinen kynttilä, niin saa vitosen ja suklaata 1 vielä, niin saa 20. No tässä on sitten siinä mielessä vähiten jännitystä, että 1 lusianeito, niin saa 10. Mutta tässä on aika hyvin 6. Tässä ei puutu kuin 3 enää ja se on sitten tonninvetoita. Jätetään sitä viimeiseksi ja tässä ruvetaan sitä tonnia jännittää. No tässä jännitetään 20, niin otetaan tämän ja sitten missä on vähemmän jännitettävää tavallaan, niin ensin kun tässä on 5 ja 10. Ja ei muuta kuin raaputtaa. Luukku 11 löytyy sitten tuolta ylhäältä. Jännitetään tässä nyt pikkuvoittoa, lusianeitoa tai kynttilää. Jompikumpi. No tähän tuli 6. Tässä on 1 ennestään tuolla 6, niin merkataan tuohon sitten toinen. Mutta otetaanpa sitten tämä toinen jännitettävä. Tässä on suklaa ja se on 20 ja sitten kynttilä 5. Niin jännitetään pikkuvoittoja tässä sitten tuolta. Niin aletaan manaan sitten pipaari pikkuleipä. No sinne tuli 6 taas. Katsotaan monta 6 tässä on, 2. Niin merkataanpa 3 siihen. Ja sitten otetaan tämä kaikista jännin arpa. No tässä olisi ollut 4-6, että nyt sitten vaan ruvetaan tuolta 6, ei ole muuta. No täältä tuli sitten sydän. Monta sydäntä täällä on? No ei täällä ole vielä 1. Joulupukkeja on 1-8 vielä tarttisi ja ai, niitä sitten melkein joka arvassa jo tulla. Mutta aika hyvin tätä lippua ja 6 on kuitenkin, että niissä on vielä pieni mahdollisuus. Nyt alkoi jo oppia sen, että huomasi ensimmäisen raaputuksen jälkeen jo, että ei ole kamera päällä. Siis on käsittämätöntä huolimattomuutta tommoset, mutta ei sen nyt niin. Kyllähän toi tosta selvis kuitenkin ja siinä on sitten taas niin kuin jännitettävää huomiseksi ja sekoitetaan vähän ja laitetaan kassakaappiin. Ja hyvää joulun odotusta vaan kaikille ja ei muuta kuin morjens!